No niin, huomenta. Tästä lähdetään nyt tätä katselemaan tätä lauantai-aamua tästä. Ja kohta pitäisi äkkiä kahvit keittää. Kello tulee kohta 10, VT tulee 12 aikaan ja sitten olisi ulkoilua tiedossa ja tämmöstä. Justiin tässä. Tässä justiin kattelin, että minkälaista säätä täällä ulkona on. Niin. Täällähän tulee tämmöstä pientä tihkuräntää. Tihkuvesiräntää, että lunta sieltä pitäisi tulla eikä mitään tämmöstä vettä. Toivottavasti toi muuttuu rumisateeksi eikä vettä, että illalla saisi tulla vettä, kun ei ulkoinen. Niin. Jos tää on tämmöstä tihkuräntää, niin kyllä tässä kastuu, kun tässä tihkurännässä kuljetaan. Niin. Kyllä saa vaatteet märiksi tossa, kun ulkoillaan, niin kun tossa tänään ulkoillaan, niin kyllä tulee vaatteet märiksi sitten. Tossa mä oon ihmetellyt, että mun on alkanut kupruumaan toi. Tossa mä en tiedä, mikä toi on. Kuunnelkaa, kun se rummuttaa tohon se rummuttaa, kun sataa vettä. Sitä mä tuossa kuuntelin keittiössä ja jonkunlainen krap. Tässä on jonkunlaista olotilaa on. Ainakin vähän on olutta otettu, mutta ei ole semmonen, että olisi ihan liikaa otettu olutta. Mutta sillä on sopivasti. Tällaista, ja tästä mä lähden keittelemään sitä kahvia. Että saadaan noin kahvit tulemaan. Että keritään juomaan kahvit. Että kun VT pitää aikataulusta kiinni, niin se on silloin 12. Voisi ennenkin olla, että voisi tulla jo aikaisemminkin tähän. Tähän sitten tulla, mutta kaikkeen pitää varautua sitten. Ja tällaista, niin mä juon tästä aamukahvit ja varustaudun tähän aamuseen. Sitten varaudutaan tähän aamuun ja näin ja tämmöstä ja niin. Oottakaas hetki. Joo, mä lähdin illalla sitten, että mä kuuntelin musiikkia. Sitten mä ajattelin, että nyt mä voisin katsella ohjelmaa. Ja mä katselin tän Piilo Pirtti. Ihan loistava pätkä, ihan loistava pätkä. Näyttelijät oli loistavia. Tää ei ole näyttelijä, mutta tää... Erkki Liikanen onnistui roolissaan ihan loistavasti. Vaikka se ei ole näyttelijä, niin se onnistui. Sitten Ritva Valkama oli loistava. Sitten tämä Leo Lastumäki kans teki oman roolisuorituksen loistavasti. Ja nämä muutkin osas näytellä tässä hienosti. Joo, kaikki teki oman hyvät roolit, niillä kaikilla oli. Mutta Leo Lastumäki ja Erkki Liikanen näistä mun mielestä hauskimmat oli tässä koko ohjelmassa, ja sitten nämä sääti nämä muut tässä hienosti. Erittäin hauska ja viihdyttävä elokuva. Suosittelen katsomaan ihmeessä, minkälainen on Piilo Pirtti. Suosittelen ihmeessä hommaamaan itselle levyhylly. Niin kuin Suomi-kokoelmiin, että aina kun tulee sinne olo, että nyt voisi katsoa hyvän leffan, niin ei kun Piilo Pirtti vaan esille jään kuin katselemaan. Suosittelen. Mä laittelen kahvit tästä kuntoon, alan juomaan kahvia, nauttiin tästä lauantaista. Toivottavasti tulee hyvä lauantai. Nauti sinäkin hyvästä lauantaista, ei muuta kuin katsotaan minkälaista me saadaan materiaalia, kun ulkoillaan tänään. Ei muuta kuin oikein hyvää tsemppiä kaikille ja se olisi vasta lauantai näihin kuviin ja tunnelmiin. Ei ole viikonloppu vielä ohi. Näin. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin. Kohta on kahvia.